Hyvää iltaa, tervetuloa Saipa Lukko-ottelut lehdistötilaisuuteen. Paikalla joukkueettensa päävalmentajat Tomi Lämpsä vierasjoukkojen Lukosta ja Ville Hämäläinen kotijoukkue Saipasta. Tomi, voittilaukaus-kilpailun jälkeen kotijoukkoille voittolukemin 3-2. Analyysi ottelusta, ole hyvä. No kova lauantailta, että erinomainen kotijoukkue hyvällä ilmeellä ja erittäin nälkäinen ryhmä ja pelasi mun mielestä viisaasti tänään, että oli äärimmäisen vaikea vastus. Täytyy kyllä sanoa, että ihan niin kuin ansaitusti pisteet jäi tänne, että onnittelut siitä heille. Jatko meillä se sama niin kuin vitsaus tässä, että pelataan erinomainen ottelu ja taso ei pysy sen jälkeen. Että ei vaan löydy niin kuin henkistä lujuutta niin kuin ja nöyryyttä pelata sitä peliä. Että se näkyy kamppailupelaamisessa, liikkumisessa ja sitä kautta pelaaminen muuttuu epärytmiseksi ja se menee semmoiseksi niin kuin puurtamiseksi. Se oli tänään meidän murhe ja sitä kautta peli meni vaikeaksi. Selvä. Ja Ville, onnittelut voitosta ja sinun analyysi, miltä näytti sinun penkin takaa tuo ottelut, ole hyvä. Kiitos ja tosi kova vaateinen peli, niin kuin nämä on tässä ja meidän nuorelle ryhmälle, joka tuossa vielä täytyy hattua nostaa, että ei niin kuin oikein yhtään. Yksi oikea sentteri oli tänäänkin kokoonpanossa ja ihan täyttä niin kuin 3 sentterillä koko peliä, mutta hieno nähdä niin kuin se heittäytymisen taso ja se niin kuin itsensä likolaittemen, millä tänään pelattiin. Ja pelattiin jo eilen Tampereella, että eilen se ei riittänyt, mutta alkuviikosta taas. Niin nämä on isoja oppipaikkoja niin kuin meidän noille pelaajille ja nuorille pelaajille ja tosi kova vasteinen peli ja oltiin sitkeitä niissä hetkissä, kun piti puolustaa ja purra nilkasta ja taistella ja tapella ja Kari hyvä maalissa ja hienoa, että saatiin voitto sitten vielä, niin se on, on iloinen jätkien puolesta siitä. Tomi, katsoitte eilisen pelin Mikkelissä ja kova peli ja oli hieno taistelu teiltä, jopa Olli Jokiselta tuli krediitti, että ehdottomasti parempi joukkue voitti. Onko jotain syytä tämmöiseen ailahteluun, niin kuin viittasit tuossa? Että... No sitä syytä tässä on etsitty kohta puoli vuotta, että mistä se johtuu. Ja se on kiusannut meitä läpi kauden. Ja ei ole löytynyt syytä, että ehkä meidän valmentajan pitää miettiä, että miten me ei sitä virhettä löydetä. Ja Ville viittasi tuohon nuoriin pelaajia Eetu Kiukas ja Janne Naukkarinen. Jos ei nyt täällä näitä Janne Naukkas faneja ala syntymään, ei sitten milloinkaan. Kyllä nämä hienosti pelaa nämä nuorkaiset. No pelaa joo, ja Janne tietysti pelannut tuossa pidemmän aikaa ja on niinku kiva noita jätkiä niinku coachata ja katsoa se intohimoinen, millä ne painaa ja voittaa kamppailuita ja on niinku sydämellä ja sielulla mukana. Et se on niinku hieno nähdä ja aina positiivisia asioita kun löytää, niin he on saanut niinku sen mahdollisuuden tänä vuonna ja ottanut siitä sitten kiinni. Et se on aina se, että pelaaja myös niinku tarttuu sit siihen hetkeen, kun saa niinku sen paikkansa. Ja he on sen kyllä vahvasti tehnyt ja tuo paljon tuohon niinku virkeyttä tuohon touhuun. Ja tietysti Vuorisen Rasmus nyt ihan ensimmäisiä liigapelaajia myös siinä, niin on niinku kiva niinku nähdä, että hänkin ottaa niitä ekoja askelia ja pääsee niinku haistelemaan sitä, että missä se menee niin se oma taso ja sitä kautta saa varmasti niin hyviä itseluottamusta ja onnistumisia. Ja nostan vielä Karria Honton loukkaantumisen jälkeen, että niin on kyllä tullut hienosti. Että meille isoja juttuja. Niin, viimeksi sanoit fysiolle krediittiä hyvin tehdystä työstä. On se uskomaton, että on 3 peliä takana syksyllä ja tulee tolleen mukaan. Niin hyvin on fysio hoitanut hommansa. Niin, tai se fysio välttämättä sitä työtä on tehnyt. Että se on auttanut siinä, että pelaaja sen työn tekee, että se on selvä homma. Mutta totta kai tämä on, niin valmentaminen on kaiken näköisiä hommia ja siellä on Andy tehnyt jätkiäkaan fysiikkapuolella hienoa hommaa. Ja äijät on tietysti harjoitellut itse, että näin se on. Että kukaan valmentaja ei tässä kenenkään puolesta pysty harjoittelemaan. Että se on asia. Näin se menee. Hyvät herrat, kiitoksia tyhjentävistä vastauksista Tomille. Turvallista kotimatkaa Raumalle ja pitkää lätkäkevättä. No niin, kiitos. Kiitos.